sinne orkille, niin setä näyttää mistä päästä. Meillä on vastalause! Vastalause hyväksytään, todiste hyvä jatkaa. No siis, me oltiin justiinsa sitten purettu tää koksilasti Marseen satamaan ja otettu suunta kohti länttä, kun Puosu, hän tulee siihen reeliin mun viereen ja sanoi mulle, että tiedätkö Kapu, mikä on tarkkaan ottaen tämän paatin tarkka muodonvahvuus? No, mä tiesin, että tää on taas näitä merimiesten metkuja ja sanoin sille, että älä nyt tuu tänne kannelle sekoileen, että meet tonne messiin punkkaas makaamaan ja selvitä pääs. Niin hän lähti ja sanoi lähteessään, että Kapu voi sitten lisätä muodonvahvuuteen yhden korvaparin. Ja yhden korvaparin tulistuin mä ja sanoin, että tuokaas Jukoliste se tänne, niin saatte... Vastalause hyväksytään, todistaja jättäköön tuollaisen kielenkäytön toisiin tilaisuuksiin. Tämä on oikeussali. Olkaa hyvä ja jatkakaa vähän siivomista. Tuokaas Jumi se korvapari tänne, niin nähdään, että puhutteko te palturia siis Kapulle. No, sano, kyllähän me tuotaisiin, mutta kun me emme saa sitä kiinni. No, ans olla sitten vähän ennen New Yorkia. Tää Puosu tulee jälleen mun luo siinä reelille ja sanoo, että mies yli laidan. Että mies on siis yli laidan. No, mä kysyn, että kuka mies? Niin hän sanoo mulle, että ei mä tiedetä, mutta siis saatanan pitkät korvat. Vastalause hyväksytään, kiitos. Onko syyttäjällä mitään lisättävää? Ei tällä hetkellä taida olla. Me kiitämme. Todistaja voi poistua. Kiitos. Ja me pyydämme sisään asiankantaja Miss Bentoni. Miss Benton? No niin. Jos Miss Benton nostaisi sen vaikka oikean käteensä pystyyn ja toistelisi minun perässäni, että minä lupaan ja vannon. Minä lupaan ja vannon. Kautta kunniani ja oman tuntoni. Kautta kunniani ja oman tuntoni. Että minä Miss Benton. Että minä Miss Benton. Kerron ainoastaan ja vain totuuden. Kerron ainoastaan ja vain totuuden. Mitään siitä salaamat. Mitään siitä salaamatta. Mitään siihen lisäämättä. Mitään siihen lisäämättä. Ja Jumala minua sinä auttakoon. Ja Jumala minua sinä auttakoon. Niin, sehän meni hyvin. No niin. Jo, jatketaan syyttäjä, olkaa hyvä. Herra tuomari, arvoisa valamiehistö ja neiti Benton. Te väitätte, että syytetty on raiskannut, eli väkisin maannut teidät. Kertokaapa oikeudelle, mitä tarkkaan ottaen tapahtui elokuun 18. päivänä kuluvaa vuotta. No, minähän toimin tarjoilijattarena, pupupukuisena tarjoilijattarena Hotelli Hiltonin yökerhossa. Tuona mainittuna elokuun iltana siellä oli suuri naamiaisgaala. Aha! Taiteilijoiden järjestämä hyväntekeväisyysjuhla Panchabin verilöylyn uhrien tulevaisuuden turvaamiseksi. Panchab. Ja juhlijat olivat pukeutuneet eläimiksi. Eräässä nurkkapöydässä istui viehättävä ujon näköinen jänis, joka sanoi kaipaavansa äitiään ja haluavansa porkkanaa. Ajattelin, että mies kainostelee pupupukuaan ja vein hänelle tupla carrot limein. Ja yhtäkkiä tuo pupumies tempaisee minut tanssilattialle, hypähtelee villisti ympärilleni ja voitteko kuvitella? Nuuskii minua. Voi, minähän voi hyvinkin kuvitella. Ja sammui sitten noita taiteilijoiden metkuja, minä ajattelin. Noita taiteilijoiden metkuja te ajattelitte, neiti Benton, eikö vaan? Niin. Mutta mistä te voitte olla niin varma, että se oli juuri hän? No hyvänen aika, minähän olen siunatussa tilassa, enkä työnikään puolesta voi olla tekemisissä vastakkaisen sukupuolen kanssa niin, että hän on ainoa mies, joka on nuuskinut minua sillä lailla viimeisen vuoden aikana. Joo, onko syyttäjällä mitään lisättävää? Ei lisättävää, herra tuomari. Ei minullakaan. Me kiitämme Miss Bentonia, te voitte poistua. Ja pyydämme sisään syytetty. Niin syytetty sisään.
Noniin. Nuori herra Juppe puputti. Nostakaapa oikea käpäläinen ylös ja toistakaa minun perässäni. No lupaaja vaan on katso, kun omat tuntoni, että minä nuori herra Juppe puputti ranasta ja vaan tottunut mitäs salaamat, mitä siihen lisäämättä. Jumala minua siinä auttakaa. Jumalas, kops. Syyttäjä, olkaa hyvä. Syyttäjä, kops. Arvoisa valamiehistö, herra Juppe puputti. Oikeudella on vahvoja näyttöjä siitä, että te olette salaa loikannut Amerikkaanne. Vai! Miettikäpäs minä, pikkuinen vemmelsää. Olis jaksanut niin iso väärin yli loikata. Ovathan minun käteläni hennot ja sääviskäiset. Minä läksin laivalla Amerikkaan. Äitini etsimään syömään jätti porkkanoita. Enkä mä salamatkustanut jänis laivassa. Enkä mä Amerikkaan loikannut, vaan kylmään mereen. Enkä mä sinnekään loikannut. Laivassa oli isoja karvasia jätkiä, jotka nyt sinne heit. Vastalause. Vastalause hyväksytään. Syytettä pysyköön asiassa. Te olette kuulustelupöytäkirjan mukaan sanonut. Minä läksin etsimään äitiäni Kyllikki Puputtia Amerikasta. Kertokaapa hieman tuosta kohtaamisesta. Yksi päivä minä näin minun äiti Pupu Jussi, kun se meni vaan minun silmien eestä ja vähän samplarin iso vinttikoiralauma peräs. Hyvä äiskä! Minä huusin, kun mä olin niin ylpeä minun äiti Pupu Jussista, joka oli varmaan koko maailman nopein Pupu Jussi. Minä täällä! Juppe! Mutta ei se kuulu mitään. Se vaan juoks koirien kanssa. Kai sillä oli niin mukava, mä ajattelin. No, sit ne koirat vietiin pois. Ja mut jäi ihan yksin sinne nököttää pellon reunaa. Silloin mä juoksin äkkiä äiskän luo ja halasin pitkästä aikaa. Mut ei se vieläkään sanonut mitään. Vitsi, eipä vähän. Sit mä huomasin, että mutsille oli laitettu uudet kirkkaat silmät, lasisiste, napeiste. Ja jalkojen tilalla oli pantu hienot kiiltävät pyörät. Mutsi näytti tosi ärtyltä, kun se oli siinä rautakisko. Sähköjohtokin tungittu persereikää pysty. Mut ei ois pitänyt tulla niin leuhkaksi, ettei enää omaa pupupoikaa tunneta. Vitsi, kun olis nahkas tasku, niin vois pitää. No siinä me sit vaan istuskeltiin kauan hiljaa. Siitä tuli taas ne jätkät! Tökkäs mutsiin sähköt ja taas äiskää vietiin! Äiskä ja koirat ja äiskä ja koirat! Vastalause hyväksytään! Syytetty! Pysykö asiasta? Syyttäjä, olkaa hyvä ja jatkakaa. Mitä reiska taas tuli näkyviin? Teitä syytetään myös yksin teoin tehdystä harkitusta väkisin makaamisesta eli raiskauksesta. Kertokaapa oikeudelle, mitä tarkkaan ottaen teitte elokuun 18. kuluvaa vuotta? Käpälä paistoi lennossa. Vapaat kuviot. Niin, että mitä te taloillais, tää on ihmisten oikeus. Senkin Paavo. Mitä siellä on laasi? Niin mitä te teitte? Mä toistan kysymyksen elokuun 18. kuluvaa vuotta, paitsi noita salkkovia tuo pikuystävättereni kanssa. Se oli tuplasalkkov molemmin käpälin. No salkkov, mikä Jatketaan, mennään asiaan, syytetty. 18. päivä mulla oli jo niin väsynyt ja nälkäinen pupuparkka. Mä olin matkalla takaisin Pupulaaksoon. Kun mä näin silloin matkalla, kuinka Kettu Repolainen, Vaskitsa herra Hyss ja Liisa Kulhia meni iloisesti rupatellen sisään semmoseen taloon, missä oli kirkkaat valot ja sisältä kuului vähän vitsin kovaa soittaa ja tuli hyvä ruuanhaju. Minun pikkupupun maasu oli niin tyhjä, että se kurisi ja murni, niin mun oli pakko mennä niiden perässä sisään ja